Pehuaskeltaa tässä. Ja tuolla metikön reunassa olisi noin ylläs. Ei se kyllä vielä näy. Ei oo kyllä kukas. Niin, siis kukas. Senhän jokainen ymmärtää. Että täällä. Puhutaanko vähän suunnittamisesta? Shut up! Voin kertoa, että tuolla on kaikkien tuntema kukas. Tässä on harvemmin tuntema. Hupsista hei, mene vaan rauhassa. Se oli se paljon puhuttu vaihtoaskelhyppy. Mikäs se olikaan se valssi? Valssi kesällä, ei kun valssi talvella. Ja joku metsään on tullut jo syys, mutta tää on kyllä kevät. Kevät. Vappuun viikko. Lapin kevät, vappuun viikko. Joo. No niin. Eilen tuli vain 3-4 senttiä uutta lunta. 3-4 senttiä uutta lunta, in case you missed it. Noin. Täällä vähän kevyttä pakkaslunta. Ja. Tuolla se upsista heijakkaa. Tämmöistä pehmoista. No joo. Se ehkä pikkasen näkyykin tuolla jo. Hojaa. Vitsi, tää on kyllä oikeasti ihan tämmöistä pehmoista menoa. Oi jumpe huide. Jos ei toi muka ole ylläs, niin mikä sä... Ei ole. Kesänkin on tuolla puolella. Niin, siinä on sitten kesänkin. Hui! Nyt tulee sen verran jyrkkä lasku, että... Kuva vaan. No, mä oon yhdellä kädellä. Joo. Pöljää. Työnnä jalat eteen nojaa taakse. No niin, tästä... Hei, mipsa. Jalat eteen nojaa taakse. Parhaat maisemat on nyt. Vanhat maisemat. Varmat maisemat. Parhaat. Hyi helkutti. Työnnä taakse, kattele tuntureita. Minä mitään korkeuksia kattele kuin kameraa. Voi vittujen kevät. Ei ollut tarkoitus kirota, mutta pääs lipsahtaa. Tässä jos olisi retkikartta.fi, niin tietäisitte, että me mennään 2 metriä alaspäin jokaisella 50 senttimetrillä. No ei sitä ollut tarkoituskaan uskoa. Oh my god. Tää on ihanaa, tiedättekö? Jumppaa. Se on... Ei ole todellista. Elämäni vitsikkäin video. Oi. Eikä lähdetä ravaa sentään tässä, vaikka se niin mukaan onkin. No niin. Sano heippa. Heippa. Moi moi. Devade. Hui.